Eli kerro aluksi, että kuka oot ja missä me nyt tällä hetkellä ollaan. Joo, eli mä oon Salla Saaristo ja mä oon sosiaaliohjaajana täällä Nuorten keskus Nupissa. Eli Tikkurilassa osoitteessa Vernissä katu 6. No, mikä tää Nuppi käytännössä on? Mitä se tekee? No, Nuppi tarjoaa palveluita vantaalaisille nuorille, eli ikähaarukalla 13–24. Ja Nuppi on semmoinen paikka, minne voi tulla oikeastaan minkälaisissa itseä askarruttavissa asioissa tahansa. Eli me tarjotaan keskustelutukea ja esimerkiksi ryhmätoimintaa. Tänne voi tulla, jos on vaikka mietteitä omasta jaksamisesta tai kotiasioista, koulusta, päihteiden käytöstä, seurustelusta tai esimerkiksi liikapelaamisesta. Ja meitä on täällä moniammatillinen porukka, eli meillä on sosiaaliohjaajia niin kuin minä olen ja sosiaalityöntekijöitä, sairaanhoitajia ja sitten psykologeja. Meillä on myös lääkäripalvelut käytössä. No aika hyvin jo kiteytit, mutta mikä voisi olla sellainen tilanne, missä toi meidän ohjaamo voisi ohjata asiakkaan tänne? No oikeastaan mä ajattelen, että ohjaamon palveluissahan paljon keskitytään esimerkiksi tulevaisuuteen ja jatko-opiskelupaikkoihin ja sen tyyppisiin. Niin Nupissa sitten voitaisiin myös keskustella enemmän sellaista niin kuin tunnepuolesta ja ehkä sellaisista niin kuin haasteista, mitä saattaa sitten olla siinä elämän varrella tai sen tyyppisissä tilanteissa. Olisiko sinulla tähän loppuun jotain kesäterveisiä ohjaamon asiakkaille? No kesäterveisinä sellaista, että muistakaa rentoutua ja nauttia kesästä ja auringosta ja tehdä sellaisia omia kivoja juttuja nyt ennen sitten koulujen tai töiden alkua. Okei. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitoksia.